No niin, täällä on Kasan Patriot ja katsokaa tätä tämän viikonlopun Ilta-Sanomia, josta käytetään vielä tänään ostaa. Tänään on sunnuntai ja Ilta-Sanomien nettisivulla on näitä linkkejä siihen. Siinä on tätä video, missä minä ja Robert Helenius puhumassa hänen mittaustuloksesta, kun hän kävi kiskaamassa täällä mittaria. Alright guys, check the Finnish Ilta-Sanomat web page, because there is a video of me and Robert Helenius of he hitting the mesonimmasiin strike mate, nimessä Strike Matea. Katsokaa, nauttikaa, enjoy it.